Terve, Jari tässä taas. Olen tullut tänne Nuuksion kansallispuistoon tekemään pienen patikkaretken. Olen tällä hetkellä Siikarannan parkkipaikalla. Ja jos tarkoitus lähtee kohta kävelemään tonne Holmasaarijärvelle, tää pienet tulet, syödä hyvin. Sitten ehkä vähän seikkailla siellä sun täällä ja sitten tulla jossain vaiheessa takas. Kello on ikävä kyllä jo vähän yli 12, eli aika myöhäinen alku. Mutta ei kai se mitään, kun tänään piti sataa koko päivä joka tapauksessa. Eipä tässä muuta, lähdetään kävelemään. Eiköhän se ole se karhu eli Otso. Mulla on tänään jaloissa uudet vaelluskengät. Ne on noi Merrellin Capramid GTX. Eli niissä ikävä kyllä on Gore-Tex kalvo. Mut mä toivon, että näistä tulee mun kylmänkielin jalkineet, jolloin ne on vähän lämpimämmät. Ja on kyllä huomaa kyllä, että on pari koko isompi kuin yleensä, mikä on ihan hyvä. Sinne mahtuu hyvät paksut sukat, mikä on sen pahempaa kuin liian pieni kenkä. Näistä on kyllä sitten semmonen kevyempi versio, missä ei ole korkeata vartta. Eli niissä on lyhyt varsi, eikä Gore-Tex kalvoa. Jos nämä osoittautuu hyviksi, niin sitten mä ilmeisesti hankin ne mun kesäkengiksi. Se voisi olla aika hyvä ratkaisu. Nyt on vähän tämmönen mutainen maasto kyllä. Aika märkää vielä tässä vaiheessa joulukuuta. Tää oli mulla ekaa kertaa jalassa pari päivää sitten. Alkuun tuntui vähän jäykiltä. Kävelin kauppaan ja takaisin ja nyt ne tuntuu tosi mukavilta. On nahkainen vaelluskenkä, pitäisi ajaa sisään, mutta nää on synteettistä. Tommonen pohja. Saa nähdä, onko siinä minkälainen pito. Juomatauko. Siinä on se aika kiva pölkky. Sopivan korkunen mulle. Koko ajan semmoista pientä tihkua. Vähän mietin, pitäisikö heittää sadetakki päälle, mutta sitten toisaalta tää tielun takkikin pitäisi kestää jonkun verran vettä. Tauon paikka. Olen nyt päässyt tähän Kolmoislämpien kohdalle. Kukkoislammen ja Porokolmoislammen välissä. Kaatuneen puun päällä. Syön yhden patukan ja juo vettä ja siitä jatketaan matkaa Holmasaarijärvelle taas kerran.
löytyy joku mielenkiintoinen kääpä. Käydäs vähän kattoo. Paha sanoa, mun mielestä toinen on taulakääpä ja toinen on... No olisiko sekin taulakääpä? Miltä se näyttää päälle päin? Tuolla näkyykin sitten Holmasaarijärvi. Joku... On se joku muukin. Käydään vähän kattoo. Tässä nyt kävikin niin, että mä sain tää saaren itselleni ihan kokonaan. Täällä ei ole ketään. Oli vissiin vaan käväsemässä toi 3 hengen ryhmä. Tuossa on toi tulipaikka. Ei järin suojainen paikka. Ja tulee vähän sadetta koko ajan, mutta... Katsotaan saisinko mä tulee aikaiseksi. Kyllä mä yritän parhaani. Olosuhteet on haastavat. No siellä on joku. Toi on toi Holmasaarijärven toinen tulipaikka. Käydäs kattoo mitä välineitä meiltä löytyy tänään. Kirves on ainakin. Oho, saha. Noni. Se helpottaa asiaa jonkun verran. Joku jättänyt paidan. Toinen kirves. Joo, eikä me näillä pärjätä. Tossa on toi huussi. Se on aina kiva lisä. Tuolla on Holmasaarijärven laavu. Käydäs vähän kattoo missä kunnissa se on. No, vähän roskanen. Itse asiassa mä tuun tähän tekee tuulen. Paljon järkevämpi paikka kuin tossa, missä tuulee koko ajan. Mä teen nyt seuraavaksi niin, että käyn tuolla huusissa, teen vähän puita, yritän sytyttää nuotion ja katsotaan mitä siinä käy. Mun on vähän pakko saada se nuotio, koska mun ruoka on semmoinen, että se vaatii tulen. Jees, katsotaan. Tässä tulee lämmin. Eli tässä olisi nyt vähän tämmöstä ylösalaisin tulen periaatetta. Et sen sijaan, että mentäis pienestä isompaan, niin mennäänkin isommasta aina pienempään. Teen kyllä yhden vielä pienemmän, millä mä sytytän sen koko helahoidon. Mutta ideana on se, että kun nämä pienet palaa siinä päällä, ne lämmittää noita. Ne palaa sitten ihan automaattisesti ja puhtaasti. Ja ne taas lämmittää tätä isompaa. Ja sitten aina vaan lämmittää sitä alla olevaa kerrosta, mikä on aina paksumpi. Silloin puuta ei tarvitse syöttää eikä hoitaa. Vähemmän savua. Katsotaan miten käy. Yeah, and not brave. Well, it might, but So, but I think it's as they told you the wrong direction to the
sauna. People from the band or I know Aleppo. Okay. Nyt voi taas puhua. Tuli joku opiskelijaryhmä tohon, niin ei viittinyt kuvata. Pahoittelen, ettei Ylösalaisin tulen sytyttäminen tullut filmille, mutta hyvin näyttää toimivan. Aika kosteeta toi puu, se sihisee oikein, kun vesi kiehuu. Korppiko se tuli nauramaan. No anyway, Ylösalaisin tuli lähti aika kivasti palamaan. Vaikka oli märkää puuta. Parit kieiset sinne päälle ja tiipiin, niin hyvin lähti. Nyt mä teen ruokaa. Siellä on pilkottuja pottuja. Valkosipulimarinaadin kanssa. Ja sit mulla on ne makkarat. Pimeä tulikin aika nopeasti ja mulla on vielä ruoka kesken tässä. Että vähän bratwurstia, kuuma kakao. Pootut on edelleen lämpiämässä. Maistetaanpa. Ei tarvii suolaa. Joo, mä tarvitsen nyt syödä. Tää on joku Lillistä hankittu. Mikä brownie. Ei hassumpi. Kello on 4:15. Ei ihan pimeätä. Oltu jo hetken aikaa. Vastarannalla edelleen tuli jollakin. Varmaan viettää yön siellä. Jaha, 3 kilsaa Siikarantaa. Ei paha. Vähän on ikävä keli, mut eipä se pahemmin haittaa. Melkein voisi ottaa sen fjälluntakin pois, mutta ei viiti pysähtyä. Kiva keli. No, Merellin kengät on ollut aika kivat. Ihanan kevyet, mukavat. Pitoa riittää. Jopa liukkailla juurakoilla. Joo, näillä mennään. Viimeksi mä puhuin varmaan just siitä, että nahka kuivuu hitaasti, niin odotan kyllä, että nämä kengät kuivuu paljon nopeammin. Nyt taas kuulee jotain. Tää ehkä kantaa enemmän kuin se paristot ja varaparistot. Täytyy myöntää, että nyt on vähän sellainen alaston olo. Heti kun ei ole mitään enää varalla, että jos nää loppuu ennen kuin mä ehdin takas autolle, niin täytyy tyytyä tuohon kännykän mukaan. Se ei ole ehkä mikään kiva asia.
Ollaan jopa reitillä, kun tässä on tää pölkky, jonka mainitsin jo aiemmin. Huomaan tässä nyt semmoisen seikan, että vaikka mä otin sen kellun takin tuolta välistä pois, niin silti meinaa tulla kuuma. Et nyt mä vähän hidastan tahtia. En halua hikoilla ollenkaan tän alla. Mikä on aina ollut vähän ongelma mulle. Siis en hikoile hirveän paljon, mut just se, että heti kun pistää jonkun kalvon tohon päälle, niin sit lämpötila nousee dramaattisesti. Ei ole enää pitkä matka tänne parkkipaikalle ja autolle. Täällä on ihan kivasti valaistu tää yksi polku. Katsotaan vähän. 300 metriä jäljellä. Nyt ollaan taas parkkipaikalla ja aikamoinen tuuli käy. Oli mun puolesta tässä. Kiitos, hyvää yötä. Tähän ensi kerran. Moi moi!